ensi vuonna tai seuraavana vuonna, vai kuinka monena vuonna, niin 7 miljardia pitäisi leikata tai sopeuttaa niin poispäin. Katsotaan, te olette 29.11. viime syksynä tehnyt päätöksen, että rakennepaketin teho pitäisi olla käytännössä noin 9 miljardia euroa. Noin 9, vai itse asiassa vähän ylitekin 9 miljardin edestä. No niitä toimia vielä tämä teidän nyt tekemä kehyspäätös ei suinkaan pidä sisällään, mutta te olette itse sitoutunut sellaiseen ratkaisuun. Ja Juha Sipilä on puhunut siitä, että 6 vuoden aikaa näillä rakenteellisilla uudistuksilla, joista sote on yksi, kuntakentässä vähän muutakin, ja sen lisäksi työurien jatkamisella, jossa te olette niin kuin pidätelleet, kun sinä nyt tehdä jo ratkaisuja iässä, ja sitten te siirrätte seuraavalle hallitukselle seuraavalle eduskunnalle. No käytännössä päätettävästi. Ja näiden lisäksi sitten tarvitaan sitä uutta kasvua ja niitä eväitä sen kasvun aikaansaamiseksi. Ja lisäksi sitten näitä tämän tyyppisiä sopetustoimia, mistä tänä päivänä nyt on puhuttu. Ja näiden yhteisvaikutus on se miljardimäärä, ne miljardimäärä, mistä Juha Sipiläkin on julkisuudessa puhuttu. Kiitos, Mauri. Annetaan Paavo heittää vielä lisää löylyä, että saatte vastata. Kun tämmöinen oppositiossa oleva ministeri, niin on ensimmäinen kerta muuten, täällä käydään. Voi olla tässä että rakennepaketillahan pyritään siihen, että ei tarvitsisi tehdä leikkauksia, mutta Juha Sipilä on puhunut 7-8 miljardin euron leikkauksista. Siihen kyllä me emme ole valmiita missään tapauksessa ja tuskin moni muukaan puolue. Mutta kyllä veli Timo Soinikin on puhunut 1,5-2 miljardin leikkaus. Mutta se mikä on todella ongelma, jota kaikki jaataan, on että meillä ei ole tarpeeksi työpaikkoja, tarpeeksi kasvuja. No niin, kasvu ollaan oikealle ja kurkuraalle. Ja se yksi, mikä meidän peloista on se, että jos tehdään liian isoa sopeutusta, liian isoja leikkauksia, se merkitsee sitä, että se syö meidän talouskasvun. Ja jos Juha Sipilän mallia käytetään, eihän meillä olisi mitään talouskasvua, jos alettaisiin todella ajaa maatalaa. Jos Juha Sipilän mallia käytetään, niin Suomen talouden pyörät saadaan pyörimään ja saadaan kasvua aikaiseksi ja parempaa työllisyyttä, jolloin ei erilaisiin sosiaalisiin ja muihin menoihin tarvita esimerkiksi työttömyysturvaa niin paljon rahaa kuin tällä hetkellä. No niin.